tuntui kyllä semmoista pakottavaa tunnetta tuntui selässäkin, mikä on semmoinen, käsiin saa joskus juoksee kovaa tuntua, mutta nyt sain jalkojen lisäksi, käsien lisäksi myös selkään, niin se oli uusi tunne. Ja kun mun mielestä on semmoinen, mikä ihan sama mikä sun urheilulaji on, niin jokaisen urheilijan pitää silloin tällöin käydä hakea happoja niin kuin tosta saa. Hetken aikaa kestää ennen kuin saa yhtään sanaa suusta. Mutta tältä näyttää Helsingin huipulla. Aiotko tulla rikkomaan tuon minuutin haamurajan? Kyllä vähän jäi hampaankoloon, eli joutuu ehkä vähän reenaamaan, että meni talle sen haamurajan.